Kuule Ville, kuinka nopeasti osaat sanoa peräkkäin ilman, että menet sekaisin Taideyliopiston Sibelius Akatemian nuorisokoulutuksen musiikin hahmotustaitojen maakuntavierailu? Taideyliopiston Sibelius Akatemian nuorisokoulutuksen musiikin hahmotustaitojen maakuntavierailu. Moi. Moi. Eikä ole, kun minun nimeni on Ville Komppa. No niin sanot, aloitat sen. Moi. Moi. Minun nimeni on Ville Komppa ja tämä tässä on Kalle Kataja. Me tulemme Lapualle ja Pohjanmaan suuntaan tuomaan uuden muhan ilosanomaa. Me uskomme siihen, että muhaa tehdään laulaen, soittaen, leikkien, pelaten, improvisoiden ja Kalle, me myös suojelemme luontoa. Kyllä. Me muhassa me säästetään paperia ja mennään musiikki edellä puuhun. On tuuli. Tule sinäkin Lapualla. Pidetään hauskaa koko viikonlopun peli. Nähdään siellä. Nähdään siellä.